Tänään mä oon tullut kalastaa tänne Kuivannonjoelle, kattokaa vaikka. Aika vitun keskellä peltoa, mä koitan kalastaa haukea, että tää täkyy ongelma, kattokaa. Tässä näkyy tää kohon tällä vitun kindermuna, siinä on Jeesus teippistä. Tässä on nyt joku salakka. No hei, tää järvi aika jotain nappaa kokala. Tuonne se koho lensi ja syötti sinne ottamaan. Tässä voi mennä vaikka ihan vitun kauan ennen kuin hauki nappaa. Joo. Ei ole vielä kala napannut, täytyy vasta vaihtaa paikkaa. Tuolla se koho menee, mutta ei varmaan näyttäisi kuvassa. No, täytyy vaihtaa paikkaa kaakelle. Kyllä tää rämmittää se kuin perseessä. Tuonne... Ai vittu, tuonne ei sitä paikka. Ai jaha, tuolla näkyy kaksi onkia. Onko tullut kalaa? Ei oo. Paska. Ei oo vittu noikaan sanoo mitään, on toki paskoja saatu. Tänne näin vaan vittu. Jorpakko. Jai. Tonne noin vois koittaa mennä. Vittu! Oi saata! Tää vittu on! Tässä näin. Sinne niheltää tää onkilaita ja katsotaan nappaako. Ajattelin taas vaihtaa paikkaa, kun ei tullu mitään. Taas tää sama paskapaikka. Vituttella täällä mitään tullu. Nyt mä kokeilen tällaista systeemiä. Jos tää vitun jikipäistö on kastematon. Nyt vittu toivottavasti tulee jotain kyrpää. Ei perkele, äsken hauki meillä snapata, mut sit vittu pääsi irti. Jumalauta. Vittu täältä mitään haukee tullu. Vittu! Ei tuu ku täällä yksi paskaa rouvaa näyttää. Tällainen vitun särki. Vitun särki! Särki! Perkele! Voi vittu, tähän paskaset kädet, jumalautta. Tuo vitun pojatkin on jotain saanut, vittu haiskaa paskaa. Voi vittu tää paikka vituttaa, tää on niin vittu paskaa. Vittu. Kyrpää päähän. Noin. Sit vittu tos noi toi vitun tunturi pitää poistua vielä käyntiin, perkele. Tää vitun pellot pitää päästä vielä pois. Vittu. Perkele. Mitä? Ahtum, mahtum. Vittu. Perkele! Selvisin tuon vitun pelloon. Tuolla vitun homopojat yrittää tulla tänne. Vittu mitä paskaa, jumalauta. Vitun ohraat. Käy vittu! Siitä niin pois. Vittu. No voi jumalauta. Vittu. Ah.
Vittu, täällä on jotain vitun paskaa. Jumalautaa. Vittu. En vittu. Ih. Ei se enää nyt paskoja oo. Siellä ne homopojat tulee. Haista vittu. Tänään ei tullu haukea, mut haistikaa paskaa.